jolla opetetaan nettiselaimen perussanasto ja toiminnot. Avataan ensin käynnistä-valikko ja valitaan siitä esimerkiksi Mozilla Firefox tai Internet Explorer. Selain on siis ohjelma, jolla internet-sivuja katsellaan, eli selataan. Edellisessä videossa kerrottiin ikkunoista, työpöydästä ja Windowsin peruskäytöstä. Kertauksena. Tässä kuvassa näkyvät tavalliset käsitteet eli termit, joita käytetään tietokoneen käytön opetuksessa. Kuvassa on tässä tapauksessa vanha tekstin käsittelyohjelma Word. Monissa uudemmissa Microsoftin ohjelmissa on esimerkiksi valintanauha, kuten tässä WordStarterissa. Valintanauha onkin uudistanut valikkorakennetta merkittävällä tavalla. Katsotaan vielä näppäimistöä ennen Firefox-selainta. Näppäimistön tärkeät näppäimet näkyvät tässä kuvassa. Ne kannattaa muistaa, jotta myöhemmin pysyy mukana opetuksessa ja jotta pystyy itsekin hakemaan lisätietoa internetistä. Tässä on vielä vähän lisää asiaa näppäimistöstä. Voit toki laittaa videon paussille, jos haluat katsoa kuvia tarkemmin. Tauko tulee päälle, kun napsautat kuvaa. Nyt pääsemme Firefoxiin. Se on ilmainen selain. Otsikkopalkin alapuolella on osoiterivi. Siinä näkyy nettiosoite eli URL. Otsikkoriville voi kirjoittaa esimerkiksi yle.fi/selko. Tarkoitus on siis ensimmäisessä esimerkissä mennä Ylen selko-uutisten sivuille. 2V-kirjaimia. Ei yleensä tarvitse kirjoittaa. Riittää siis kirjoittaa yle.fi/selko ja painaa Enter. Osoiterivin oikealla puolella on hakukenttä. Siihen voi kirjoittaa hakusanoja. Esimerkiksi jos haluaa tietoa variksesta, voi kirjoittaa hakukenttään varis. Googlen hakukone antaa paljon tuloksia. Usein ensimmäinen on Wikipedia-artikkeli. Vihreällä tekstillä on hakutuloksen osoite, mutta sitä ei voi napsauttaa. Sinisellä tekstillä on kyseisen sivun otsikko linkkinä, jota voi napsauttaa. Tällaiset alleviivatut tai siniset tekstit ovat nimittäin yleensä linkkejä eli ohjauksia eteenpäin. Napsautetaan linkkiä, niin nähdään eräs sivu variksesta. Tällä sivulla on myös ääninäyte.